Paljon onnea! Teidän taloutenne on valittu saamaan kuukauden viikkolehdet täysin ilmaiseksi. Uskon, että tulette ihastumaan lehteemme. Me kerromme ensimmäisenä Suomessa uutiset, popjuorut ja julkisten kuulumiset. Kaikki, joka viikko. Tää jävä Viljami selaa viiden puolen uutiset. Vastentahtoisesti joutu hömppäjuoru kuurille. Päivässä liikaa tyhjiä tunteja. Katso kotona kun röökin savu seinät tummentaa. Työmaailma ei ottanut vastaan. Opiskelun jälkeen kaipaa oikeeta palkkaa. Siellä Hesassa on kaikille hommia. Niin ne väitti vittu mitään tietämättä tosissaan. Lehen luettua haluan välittää kiitoksia. Tänä aamuna Viljami päätti hankkia pistolin. Ratkaista edes pienen osan tätä ongelmaa. TV:stä pelkkää tekstiviestiohjelmaa. Ytimessä tilaa sumpin ja pullaa. Tuijottelee kahvilasta foorumin kulmaa. Kaikki tota vihaa mitä media suoltaa. Jotta Viljami vois elää, jonkun täytyy kuolla. Huomio huora taida huomista nähdä. Luojan luomilla huolia täällä. Huomio huora ei saa huomista nähdä. Suora toiminta muotia määrää. Huomio huora taida huomista nähdä. Huomio huora ei saa huomista nähdä. Tarinaa traagista tavisten parista. Aika vapista luodista päähän. Torisahan lakosen noita pöllejä veistää. Jospa artistilla alkas kesken päivän keittää. Ne taiteilijat on hulluja joka ikinen. Simon kentän sarjamurha Saleen päätys iltikseen. Viljami miettii tätä matkalla Kontulaa. Ja oman kylän pikkurikollisen oven kolkuttaa. Likainen Harri pitkän linjan pahan tekijä. Samalta hiekkalaatikolta mut enää ei leikitä. Mihin se koulunörtti tarttii rautaa. Pitää puolustaa omaa mielen rauhaa. Ja lupan palauttaa, ei sille varmaan ois käyttöä. Viljamin suunnitelma etenee käytäntöön. Varoittava esimerkki tarjota siitä turikselle, jotka pinta jännitteessä liitää. Kansallisen itsetunnon kannalta tulee tarpeeseen illalla yökerho, jossa ne hirviöt parveilee. Huomio huora taida huomista nähdä. Luojan luomilla huolia täällä. Huomio huora ei saa huomista nähdä. Suora toiminta muotia määrää. Huomio huora taida huomista nähdä. Huomio huora ei saa huomista nähdä. Tarinaa traagista tavisten parista. Aika vapista luodista päähän. Todella tärkeet persoonat karsinassa aulailee. Irvistää kameralle vieraita kaulailee. Missi aviorikko ja ministeri fudistoppari. Malli strippiloppari rallikuski ja rokkari. Sulassa sovussa kaikki sekasikiä. Viljamista ne halveksii tavallista ihmistä. Epäonnistunut ei siihen koskaan totu. Että oisit mitään sun täytyy olla joku. Ei hoitajaa juhlita joka tekee tuplavuoro. Vaan kun muovikupla juppa hukkuu ihmissuhde suohon. Vittu leski isä hoitaa lapset yksinään. Lisää marikoa joka itseensä tyrkyttää. Sivu sivulta hatara mielenterveys karis. Minä olen yksilö enkä mikään tavis. Toimittaja soittaa suunsaa sulkee. Viljami huutaa juoksee VIP-tilaan ja avaa tulen. Pääkaupungimme ykkösyökerros tapahtunut tragedia alkoi, kun kutsuvieraille varatulle VIP-puolelle tunkeutunut pistoolimies alkoi ammuskella käsiaseella kohti illanvietossa olevia ihmisiä. Varmistamattoman tiedon mukaan kuolunuhreja on jo useita. Usein joukossa huutaan olevan viikkolehden sivulta tuttuja Kauneusalan yrittäjiä, muita julkisuuden henkilöitä ja jopa yhteiskunnan vaikuttajia. Hyökkääjä, 23-vuotias mielenterveysongelmista kärsinyt työtön mieshenkilö, pääsi pakenemaan paikalta ja on etsintä kuulutettu. Surun murtamat kansalaiset ovat tuoneet kynttilöitä ja mielenilmauksia tapahtumapaikalle. Hämmentävä on adressien määrä, jossa kiitetään hyökkääjää. Viikkolehti ei ole saanut haastattelua keltään asianosaiselta. Redumanta siivet. Redumanta siivet. Redumanta siivet. Redumanta siivet.